No vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas ja tervetuloa tällaisen modpackin pariin kuin Stoneblock 2 Tää on siis tällainen modpack, missä on aivan uskomaton määrä kaikkia mahdollisia modeja ja tää toimii vähän niin kuin Skyblock, mitä mä nopsaan googlaalin eli ilmeisesti me aloitetaan tällaisesta maan alta, sen niinku kiven sisältä, ja täältä meidän mistä pitää, sitten päästä tuota eteenpäin uusiin ulottuvuuksiin, löytämään uusia mopeja, tekemään uusia guesteja, tekemään hienoja asioita ja kaikkea. Tää on todella raskas modipaketti, ainakin tämän kehittäjän mukaan, niin mä en tiedä kuin hyvin tää mun kone jaksaa tätä. Toivottavasti tää kone jaksaa hyvin ja tää video näyttää pyörivän kuten pitääkin, mutta jos tää pätkii tälleen, niin jättäkää kommenttia siitä. Joo. Mä siis nopsaan katsoin tämän aloituksen, miten tämä aloitus menee, että päästään eteenpäin, mutta muuten mä oon vähän kujalla, että mitä tässä tapahtuu. Mutta tosiaan nämä tavarat, mitä meillä on täällä inventoorissa, niin me aloitetaan peli näillä. siis just tein tämän kartan, mä yhtään mitään muuta tässä. Ja heti ensimmäinen tavara on tällainen kuin Petrock. Jos me käytetään se, niin mitä tapahtuu? Me saadaan tällainen lemmikkikivi. kivi. <laughs> sellainen lemmikki -kivi, jonka on Pet Petrock. Niin ja se mun pitää vielä tähän alkuun sanoa, että tässä on Guesteja jotka kertoo, mitä me voidaan tehdä, koska mä oon varmaan ihan kujalla, että miten me päästään eteenpäin, niin meillä on kuesteja tässä, jotka auttaa pääsemään eteenpäin. Tehdään näitä aina yksi kerrallaan, niin pikkuhiljaa aletaankin oppimaan tästä pelistä jotain. Joo, meillä on myös stoneiumia meidän inventoorissa, jolla pystyy ilmeisesti ruokkimaan tuota petrokia Kokeillaanpa, tuus tänne. Come on here. Oi oi oi, no nyt tutta, no niin. Ja tää vaan syö näitä harkkoja. Se, se vaan söi ne, niin, mut mitään ei tapahtunut. Vai niin, että kivi kyllä kelpas, mutta... right, joo. Mikäs meidän ensimmäinen, ensimmäinen guesti on? Kerää stone peblejä. Alright, meillä ei mitään työkaluja, mutta jos me älä, älä, äläpä nyt tuu, hei! Kivi, älä nyt tuu tielle. Meillä ei tosiaan mitään työkaluja, mutta jos me laitan tästä vähän hakkaamaan näitä, niin ehkä tässä pikkuhiljaa. Tää on muuten yllättävän, yllättävän nopea, tota, yllättävän nopeasti hakkaa näitä ihan kädelläkin. Mutta me saadaan tästä näitä stone peblejä. Ja niistä pystyy sitten kräftäämään cobblestoneja. Voidaan se katsoa kohta. Haluaisin tota itse äkkiä nostaa tätä brightnessia, että ainakin mun näytöllä vähän pimeä, köy. ihan pieni hetki. Noin. Mä nostin tosiaan tota kirkkautta vähän kovemmalle, niin tässä ehkä jopa näkeekin jotain. Me ollaan nyt muutama stone peble kerätty, tohon tulikin, että me saatiin se kuesti tehtyä. Katsotaan, mitä se oikein sanoo. Stone, the building block of life, gather stone Bebles. Ja aina me tehdään kuesta, niin tästä pystyy nappaamaan tuollaisen random palkinnon. Ja esimerkiksi tällä kertaa me saatiin kaksi double layer capacitatoria. Eli näillä voi päivittää tämän koneita. Mä en yhtään tiedä, mitä nämä tekee, mutta Saatiin kuitenkin, Wow, Tässä on tosiaan jotain koneita, mitä pystyy rakentamaan ja taikaa ilmeisesti pystyy tekemään ja uusia ulottuvuuksia, uusia mopeja, uusia kaikkea mahdollista, mitä onkaan olemassa. Seuraavana Guestina meillä on Make Cobblestone, Make Four bubbles into Cobblestone. Okei, okay. tehdään tota, terpä muutama cobblestone tästä. Saatiin tota guesti tehtyä. Öö. Ei, Aa, me pitää 12 kobrasta. Okei, me saatiin puolet tehtyä noista. Mut tästä tää lähtee. Tää on tosi siis, että mulla ei mitään hajua, että mitä täältä niinku löytyy. että me aloitetaan tällaisesta tosiaan niinku, tällaista niinku random maan alta, jos me ollaan niinku niin random tällaisen niin tällaisessa luolassa tai mikä tämä nyt onkaan. Ja kun me lähdetään mainamaan johonkin random suuntaan, niin me aletaan varmaan pikkuhiljaa oppimaankin jotain ja saamaan jotain. Ja voisiko tää kivi lopettaa ton hyppimisen? Mä en niinku oikeasti tota. Mä en tyylin yhtään, että mitä mä mainaan. Se varmaan tässä videolla että se näkyy, tää kuva näkyy vähän paremmin. Mulla tässäkin syystä aika pimeä näyttö, mutta joo, ei siitä sen enempää. Ja niin kuin sanoin, niin tää pätki tai jotain. Tää on kuulemma todella raskas, raskas moripaketti, niin mä en tiedä, miten mun kone jaksaa. Mutta ainakin tähän mennessä tää vaikuttaa toimineen aivan hyvin. No niin, me tällä se pikkuhiljaa se meidän loputkin Cobblestone tehtyä. Katsotaan, saatiin. Wow, Cobblestone Block! Niinku... Tässä on Guestina tehdä cobblestone, niinkö, Joo, okei. Saadaan palkinto siitä. Uhu, me saatiin Advanced Item Collector. Tääkin vaatii varmaan sähköä tai jotain. Siis joka, mä en tiedä yhtään mitä nää tekee, mutta sekin varmaan selviää, jos sitä pelaa pidemmälle. Mikäs meillä seuraavana Guestina? Like normal, but Stone. Grab a Gobblestone chest. Okei. Eli me voidaan tehdä tuota Gobblestonea tollinen arkku. Tehdäänpä sitä ennen. Stone crafting table. Yes, me saatiin kivestä tehtyä crafting table ja se arkku me varmaan saadaan tehtyä näin. Joo, ei saada tuo furnase. Hetkinen, mitenkä se nyt tehtiinkään? Ai niin, tässä on se hyvä tässä mod, että jos ei tiedä mitä tota, No vaatii nuo tavarat, niin se voi kirjoittaa tänne alas. Sitten täällä näkyy... Öö... Cobblestone chest. Me voidaan klikata sitä ja sitten se näyttää mitä tää craftaaminen vaatii. Okei, se vaatii Cobblestone partteja ja niitä saadaan, kun laitan kaksi Cobblestonea tolla tavalla. Ja se vaatii neljä tollasta, eli katsotaan, jos mä teen näin, oho? Näin me saadaan. Tossa me saadaan neljä noita. Sitten me tehdään näin ja me saadaan Cobblestone chest. Wow, me saadaan niin näitä guest ja vaan pamahtelee eteenpäin. Sitten tänne voi heittää tavaraa, tavaraa talteen. No niin, puhelin alkoi heittää viestiä, niin mä äkkiä laitoin sen hiljaiselle. Mut joo, me saatiin tehty arkku me saatiin tehty tää crafting table, joten sillä päästään alkuun. Kerrotaan palkinnot talteen, me saatiin... Mikä, mikä tää on? Demonical Gargantuan Drum. Mä en edes tietää, mikä toi on. Ja Octadi Capacitator. Mä en tiedä tehdäänkö me näillä yhtään mitään, mutta onpahan ainakin olemassa. Tää on todellakin taitaa vaan randomisti arpoa näitä. No hei, heitetään no talteen, noita varmaan tarvii jossain vaiheessa taas. Make dirt, eli meidän pitää dirtia, dirtia saada jotenkin. Dirtia saadaan, kun tehdään stonehammer ja käytetään sitä cobblestoneen, niin saadaan gravelia ja sitten dirtia. Okei, okay. Tästä mitäs tällainen stonehammeri vaatii? Katsotaas. taas Stonehammer, Aha. Stonehammer, tästä näin se vaatii kaksi keppiä ja sitten koblestoneja. Eli me päästään taas mainaamaan lisää kiveä täältä. Ai että. Mä odotan niin sitä, että me saadaan joku pikakse tehtyä jossain vaiheessa, niin me saadaan niin vähän nopeampaa hakattua. Mutta ei se mitään. Siis ei on nopea, että me saadaan käsillä hakattua tää niinku kiveä näin nopea. Mä en tiedä, mitä tää tyyppi niinku, Mitä, onks tää käynyt salilla treenaamassa vai mitä, vaan miten tää hakkaa niinku näin nopeasti tätä kiveä, mä en siis tiedä, mutta oikein, oikein hyvä juttu. Tämä näyttää aika veikeille modpackille heti tässä niin aloituksesta lähtien, mutta katsotaan, mä vaan mainaan tässä niin ympyr, Ympyrä. ympärää, ympyrää, tai tällaista niin kuin, ei tuo ympäri, ympyrää ole, mutta tästä ympäriltä vähän näitä kiviä, niin tota, ei mennä ihan minne sattuu heti näin alkuun. Mut joo, me saatiin tästä, tästä saadaan muutama cobblestone, joo, sit tota, näin saadaan tehty noita tikkuja, oho, näin saadaan tehtyä tikkuja, ja oliko se hammerin, niin se, oliko se näin, eikö se mukaan ollut näin, what? Mitä se nyt vaatikaan? Ah, okei, okay, joo, nyt meni, meni väärin päin. Eli näin, tässä me saadaan Stone Hammer. Jihi, yes! Oho! Tää Stone Hammer näköjään toimii pikaksena. Tää on tota meidän vähän nopeampi. Ja me saadaan, saanko suoraan cobblestoneja tästä. Ah, saadaan. Okei, okay, tähän kätevä. Eli me saatiin periaatteessa tehtyä tällainen pikaksen tässä, tähän samaan tieni. Tää tää niin toimii käytännössä niinkö Tota, no tää toimii niin pikaksena ja meidän ei tarvitse craftata mitään stone biblea, vaan me saadaan suoraan cobblestoneia. Okei, tää on ihan siisti. Sitten tästä piti tehdä tota, ö, gravelia jotenkin. Miten tää nyt oikein toimiikaan? Mm. Hmm. Tota, stone hammer, anvil, fluid. Tämän. Tässä on niin, niin paljon kaikkea, kaikkea mahdollista, että tässä menee niin ihan, ihan, ihminen sekaisin. Mutta joo, use it on cobblestone to get gravel. Okei, okay. tota, Mä nyt vähän, vähän, mietin, että mitä tää niinku käytä, käytä, tarkoittaa. Mitä mun niinku pitää tehdä? Totta, totta, totta. Pitääkö pitää, mun vaan, niinku randomisti, mun vaan niinku randomisti, hakata vaan näitä tälleen ja me saadaan jossain vaiheessa graveliin, vaan mitä se niinku oikein tapahtuu? En tiedä, hakataan silti, katsotaan kohta, jos ei ole näkymään gravelia, niin mitä se pitäisi tehdä. Mä veikkaan, että ei ihan näin toimi. Jos mä käytän sitä niinku näin ja sit viikuttelen tää randomisti tälleen täällä, niin mitään ei tapahdu. Siis tää on oikeesti tota, onpa taas vaikeeks tehty. Tai ei tää varmaan vaikea ole, mutta mä en vaan nyt hoksaa, että miten tää, miten tää pitäisi toimia. Joo, mä taas itse nyt, että miten tää toimii, koska siis tämähän on kiveä, mitä me ollaan tässä hakattu, ja tuossa lukee, että cobblestone antaa gravelia. Eli jos mä laitan cobblestone tohon ja niin hajotaan se, niin sitten me saadaan sitä gravelia. Or, okei, okay. no niin. Ei ollut vaikeeta, ei ollut vaikeeta. Mä oon jotenkin vaan onnistuin sekoittamaan tämän Stonin ja Stonein tästä näin. Mut joo, eli tota... Näin me saadaan gravelia, ja ilmeisesti kun me heitään gravelia maahan, niin me saadaan sitten dirttiä. Eli tästä tää, tästä tää lähtee. Näin. Mä en kyllä ymmärrä, että millä logiikalla, millä logiikalla tää niinku tekee esimerkiksi tästäkin multaa, mutta varmaan sekin kohta selviää. Tää on kätevä työkalu, mitä toimii niinku kaikkein mahdollisiin näihin niinku sydämeihin täällä. Mutta joo, me saatiin, tota, saatiin tehtyä ja me saatiin dirty, ota sitä random reward. Forge Lexicon! Haluatko mä tietää? What? Mikä tää on? Mä, siis mä en usko käyttää näitä, mä en käyttää näitä kirjoja, kun mä en tiedä yhtään mitä noi tekee, mutta joo. Ja seuraavaksi, Craft as Stone Crook. Ja tota, tällä voi, tätä voi käyttää dirttiin, niin saadaan vanilla saplingi ja sit siitä saadaan ilmeisesti puu. Okei. Okay. Tää on oikeesti, tää oikeesti mielenkiintoista. Tää on niin, kuin, niin paljon kaikkia näitä uusia juttuja, mistä ei tiedä yhtään mitään, niin tästä se lähtee. Tämä saadaan aika helposti helposti craftetty näistä cobblestoneista tehdään tällainen näin. Ja tätä pystyy käyttämään dirttiin, niin siitä sai... Oh, tää ei ole dirttiä. Pysty käyttämään dirttiin, niin sai se mikä vanilla saplingin. Onko se näin? Okei, noin no me saatiin vanilla sapling tästä näin. Varmaan pitää tota tähän heittää uusi dirti ja käyttää se noin. Jee! Nyt, nytkö mie... Nyt tota... You can rapidly sneak to speed... Ah, okei. Jos mennään tähän näin, niin tässä tästä jotain? Okei, okay. jos mennään tähän niin tehdään, mennään kyykkyyn, niin tää tota... Oho! Mulla on tää niinkö, painotaan kyykkynappia, niin tää tota windows sanoo, että älä paina tota nappia, älä tee sitä! Mutta jos mennään tähän näin, niin mennään kyykkyyn. Eikö mun oikeesti niinkö vaan yrittää mahdollisimman nopeesti tota vetää vaan... Siis, hyökö, hyökö tää heittää tää main menu, mä yritän hakaa tota niin, siftiä, joo. Eli tossa se lukee, että jos sä meet kyykkyyn, niin se kasvaa tää puu, mut mitään ei meinaan näytä tapahtuva vielä tässä vaiheessa. Ehkä sillä ei ole tilaa kasvaa, Ken tietää. Joo, okei. Okay. No niin, ihan sama. Otetaan revardi. Eli me saatiin kahdeksan Black Lotus. Wow. Mulla on niinku, Mulla on niinku kohta tää inventory täynnä kaikkea mahdollista roskaa. Mitä seuraavaksi? Photosynthesis is for suckers. Use dirt and saplings to make a tree farm to gather wood. Ah, okei, okay, tota. Okei, okay, joo. Eli tota. Tässä pitäisi saada tää puu kasvamaan jotenkin. Ehkä sekin selviää kohta miten, mutta okei, okay. tää, ei tää niinku vaikele vaikeelle sinänsä vaikuta. Ja tässä pitää varmaan tehdä enemmän tilaa tänne koko paikkaan, ihan vaan sen takia, että jos me tehdään joku puufarmi tänne, tänne niin se olisi ihan hyvä, että sillä olisi niinku tilaa sillä niillä puilla kasvaakin johonkin suuntaan. Mä en tiedä tosiaan, että onko tuo siitä kiinni, että onko tuolla puulla niinku tilaa kasvaa, että se ei sen takia kasvaa, on missä se on kiinni, mutta tehdään tuota vähän tilaa tänne ja kohtahan sekin selviää. Kohta me olemme vähän viisaampia tuossa hommassa. Kyllä, sillä en, en mä tiedä, kuinka paljon, paljon tilanne vaatii. Hmm. Joo. Sä nyt kasvamaan? Miten muuten edes olla tässä ton päällä, vaan mä mä tässä niin kuin ihan vieressä? Kyllä, kyllä se niin paljon, paljon tällaista, paljon noita vihreitä tähtiä antaa, mutta mitään ei tapahdu. Tää kivikin, tää petrokikova vaan sille, että come on, hei, nyt vähän vauhtia siihen. No, se ei kasva nyt niin mielenkiintoista. Joo, tää on ja siis ihan vasta aloitettiin, Va va ihan vasta aloitettiin, niin tämä on nyt jo melkein tuplasti iso pitää tila, mikä täällä on. Siis ai että nämä työkalut on vaan niin käteviä, ei tarvitse nyrkillä yrittää hajottaa näitä kaikki, kaikki juttuja. No niin, hei, mä tuot, katsoin ihan vähän netistä, että miten nämä hommat olisi vähän kätevämpiä tehdä, niin tota, ei tarvitse samaa, hommaa tässä alussa tehdä niin ihan miljoona, miljoona kertaa. Eli mä löysin, että tässä on tota, joku modipaketti, jolla voi tehdä silleen, että jos me heitään vaikka sanotaan cobblestoneja niin tähän näin, ja sitten tota, näin, sitten tuota käytetään yhtä nappia, eli tästä vaikka shiftia ja hakataan nämä cobblestoneit, niin ne kaikki niinku räjähtää yhtä aikaa. Ja koska totta kai te varmaan ehkä olette kiinnostuneita tietämään, miten tämä toimii, niin sehän toimii sillä tavalla, että mennään tänne options, sitten täältä tuota controls, sitten tuota niinku ore ja kategori, ja sitten täällä on tällainen niin kuin excavate. Niin mä laitoin, mä, se oli siinä oli joku grave tai joku vastaava, niin, niin, niin mä tuota painon sitä ja laitoin left shift. Eli silloin me painetaan tätä nappia pohjassa ja hakataan joku tällainen juttu, mikä me ollaan itse laitettu, niin se niinku hakkaa ne kaikki siitä ympäriltä pois, ymmärtääkseni. Säästää aikaa jonkun verran, joten ihan kiva juttu. Ja ilmeisesti tässä ei auta muuta kuin hakata sitä, tota, hakata tätä shiftiä ja toivoa, että tämä kasvaa. Mennään mutta itse asiassa vähän kauemmas. Ja hyvä, siis oikeasti niin Windows, elänyt nyt tee tota, tätä hommaa. sitä niinku, hetkinen. Näin. Eli mulla Windowsissa oli joku asetus, että kun painaa shiftia tarpeeksi monta kertaa, niin se on joku pikanäppäin tai jotain. Mut joo. Tota, ilmeisesti tässä pitää vaan tätä shiftia hakata niin kauan, että jotain ehkä joskus tapahtuu. Tosin sen ei pitäisi varmaan viedä ihan näin kauaa. Mä en eikä, Mä en, mä en oikeasti tiedä, mitä mä edes teen tässä, mutta joo, mitään ei näytä tapahtuvan. Tää on oikeasti. Joo. Joo, mä oletan, että tässä ei ole tilaa sille puulle kasvaa, koska kyllä sen olisi pitänyt jo tässä vaiheessa niin kuin jotain olisi pitänyt tapahtua. Niin tehdäänpä silleen ihan, ihan testimielessä, että tota, heitään tähän dörtti siihen oak ja aletaan taas tanssimaan tässä. Näin, katsotaan tapahtuuko jotain. Tämä on itse asiassa ei tää voi oikeesti, ei tää nyt oikeesti voi näin hidasta. No niin, hei kattokaa, jotain tapahtuu, se puu kasvoi. Mä mietin, että ei se voi, ei se voi noin hidasta olla, että mitään ei tapahdu, vaikka mä niinku kuin kuinka yritin tanssia siinä. Mutta joo, me saatiin yksi puu tehtyä, ja kuten ehkä näette, niin se vie yllättävän paljon tilaa näköjään, tämä puu. Voisiko muuten, onko se mitään hyötyä, niin rikkoa näitä lehtiä, en tiedä, mutta... Joo, eli achievementtina oli se, että tota, puu farmi. Ja sit se achievementti, tai se guestini niin toteutuu sillä tavalla, että me saadaan 16 puuta. Okei, okay. mä en tiedä olisiko se fiksumpaa tehdä niin näitä puita tänne vierekkäin ja... Aha! Okei, okay. no okei, okay. jos sä saat... Niin tietenkin, jos sä saat ha hakattua nuo puut tuosta alas, niin ne kaikki ne lehdet sinne tulee mukana. All right, tää on oikeesti ihan mielenkiintoinen, mielenkiintoinen sydämieti tähän alkuun. Nyt tota tanssitaan taas vähän lisää ja katsotaan, jos tää jossain vaiheessa jotain taas tapahtuisi. Tämä tää, tää, näyttää niin todella typerälle ja hölmölle, mutta kyllä se äsken ainakin, äsken se ainakin toimi, niin miksi se toimisi nytkin? Mä en niin ihan, ihan oikeasti hakkaan tätä nappia aivan täysillä. Mä yritän, niin, yritän saada jotain tapahtumaan, mutta mitään ei tapahdu. Kyllä se äsken, se äsken onnistui, niin mä en näe mitään syytä, että miksi se nyt onnistuisi. Hei, come on! Nyt on aika kasvaa puu, come on! Onks, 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 onks niinkuin, tää modi tällainen, että tota, pitää vaan tarpeeksi kauan tehdä tätä, vai voiko siinä joku, joku muu, jostain muusta olla kiinni? En mä niin oikeesti keksi mitään, mutta... Kyllä se nyt olisi tässä vaiheessa pitänyt tapahtua. What? Onks tää, onks tää, onks tää, tää niinku Petrokki tiellä vai? Mikä juttu? En tiedä. Ei se vaan niinku, ei se vaan niin meidän kasvaa. Hakatun tästä vähän näitä juttuja pois ympäriltä, niin jos sillä mitään, mitään vaikutusta tähän. Näin. Kyllä tämä kätevästi, kätevästi edistyy. Mä en tiedä, sit, sit, sit kun tässä tulee tällainen vähän avarampi tila, sit on vähän enemmän tilaa, niin, niin mä tänne voisi ehkä jopa rakentaakin jotain, mutta ei vielä, ei vielä. Ja meiltä tosiaan meni näköjään toi meidän homma rikki, tuossa tuo onhan me rikki, niin tehdäänpä saman tien Ja vähän tanssitaan, vähän tanssita lisää tässä, sitä nyt jossain vaiheessa kasvaisi tämä puu tänne, niin nyt oikeesti hei, hei puu, mä sulle mahdollisuuden, että jotain tapahtuu, mutta mitään ei tapahdu. Hmm. No niin, hei, mä tota, tiedä, onko tällä niin mitään vaikutusta. Mä tein tota muutaman dirtin tänne lisää ihan vähän siirsin tuota. Mut tuota... Niin, mä en tiedä, onko sillä mitään vaikutusta, mutta ainakin tää kasvo tällä kertaa. Kokeillaanpa vielä kerran. Laitan tuohon Oak Saplingi. Otan tosta muuten puuta ulteessa. tanssimaan ihan vähän, niin jospa se puu nyt tällä kertaa kasvaisi. Ja tietenkin heti, kun mä sanon tän, niin mitään ei tapahdu. Niinkö? Eikö no niin, kyllä se toimii. Eli se on joko sijainnista kiinni, tai sitten näistä dirttien määrästä, tai sitten mä en vaan jotenkin onnistunut munkittamaan tuota ollenkaan, en tiedä. Ja toi on tosi hyvä toi asetus, minkä mä näytin teille, että tosiaan laittaa shiftiin sen äh, excavatin ja sit hakkaa, niin nuo kaikki tulee tuossa kätevästi mukana. Mut joo, tota... Hetkinen. A, ah, mä wood chipping, saadaanko me tehty... What? Me saat, saatiin wood chippingä tosta. Se ei ole ihan sitä, mitä mä tota halusin, koska se ei ole puuta. Kokeillaanpa uudestaan. Onko sille... Okei, jos me, jos me tota rikotaan tällä... Ei, ei ton... Upsista. Jos me rikotaan tota, tällä niinku hammerilla tuollainen puu, niin tuleeko siitä silloin sen takia tuollaista chipping vai mitähän ihmettä? No kokeillaanpa uudestaan. No niin, me saatiin puu tästä näin. Jos mä niinku rikon nyrkillä, nyrkillä tämän puun, niin saadaanko me sitten tällainen ihan niinku oikee oikea puupalikka? Ei. Eikö saadaan? Okei, okay. joo. Jos mä, okei, okay. eli jos ton, rikko, niin jos ton rikko käsillä tällaisen puupalikan, niin sit, tota, sit saadaan ihan tollanen oak -vuuri mutta jos se rikkoo tuolla työkalulla, niin saadaan wood chipping. Tämä on, ihan, tämä on oikeasti ihan kätevä tietää, tämä on oikeasti aika tärkeä. Sitten tuosta wood chippingestä niin näytti, että sit saa jotain niinkö pahvilaatikoita tehtyä. Mä en tiedä yhtään, että mihin pahvilaatikoita tarvitaan, mutta sekin tieto on varmaan ihan hyvällä olemassa. Näin. Jees, tästä saadaan muutama, muutama, puu pikkuhiljaa. Näitä, näitä niinkö... Oho, sitä tulee omenaa ja oksaa ja kaikkia ihan järkyttävät, järkyttävät, määrät. Ei huono. Tässä alkaa pikkuhiljaa oppimaan, pikkuhiljaa oppimaan, miten tää toimii. Ai että tää, niinku, nää modit on niin kivoja. Toi Excavate varsinkin, niin ai että se on kätevä. Meillä on nyt 12 tota puupalikkaa ja tää halus, että meillä on niitä... noisi 16? Niin me aletaan ihan kohta saamaan sekin täyteen. No niin. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Paitsi sitten, no niin. Oli saatu että hyvältä näyttää sitä puolikas kasvamaan, mutta kyllä samantien aina kun valittaa näissä peleissä, niin aina tapahtuu asioita. Joo, me saatiin kuesti ja me saatiin tota. mitäs me nyt saatiinkaan. Saatiin fotosynteesi tehty, sit saadaan random reward ja se on Simple Sag Mill! Öö, öö. Mä en vieläkään tiedä edelleenkään mitä tämäkään tekee, mutta se arkkuun se päätyy. Ja tässä oli joku. Öö, tota, uusi kuesti näköjään, mikä tää on. Tinkering! Okei, eli tässä voi tehdä tota, Tool Station Stencil Table, ja Pattern Chest. Tässä on niinkö, Okei, me, saada, me voidaan tehdä uusia tällaisia työ, työkalustationeita, mitä mulle ei mitään haito, mitä ne tekee tässä vaiheessa, mutta katsotaan, onko ne, ne kalliita, onko ne helppo vai vaikea tehdä. Okei, se vaatii tota, Crafting Tablein ja sitten Plank Patternin, jonka saa niinkö, tekemällä. Okei, tää on pikkuhiljaa, okei, kyllä, tää pikkuhiljaa, pikkuhiljaa, alkaa, pikkuhiljaa alkaa ymmärtämään, eli tota tehdäänpä tehdään tässä muutama lankku näin, sitten tehdään niinku pari tikkua tosta noin. Katsotaanpa uudestaan, eli tämä vaatii tota, joo, sit oliko se näin. Tässä saadaan muutama blank patterni, yes. Sitten me voidaan vaikka tehdä tästä cobblestoneista, niin toi workbenchi. Katsotaan, toimisiko tää. Jos mä laitan blank pattern, me saadaan crafting station. Jos mä laitan, me saadaan tool station. Okei. Okay. Oh, okei, okay. joo, mä toistelen mä okei okay, muuten tällä videolla hyvin paljon näkyy. Mä olen itsekin vaan hyvin hämmästynyt, että miten nämä hommat toimii, koska mä ainakin joskus on Mordbackeja pelannut aikoja sitten ja silloin mä osasin tehdä hyvin vähän jotain. Mutta nämä, niin nämä on muuttunut niin paljon, että mä oon täysin unohtanut, että mitä näissä on, koska tää kaikki on niin oikeasti ihan uutta, ihan uutta juttua mulle. Onneksi tässä niin modpackeissa on tällä, että sä näet, että miten sä oot tehtyä asioita, niin ei ole ihan niin hukassa kuitenkaan vaan sä pystyt katsomaan, että okei, että mitä tehdään, kun craftataan nämä asiat, miten mä saan nämä asiat, kun craftat nämä, teet näin, ja niin ja näin ja noin, niin, niin, ne hommat menee paljon, paljon kätevämmin. Katsotaan, mikä tää part, part, builder on, mikä, mikäs homma tämä on, mitä tää vaatii. Tää vaatii patternin ja sitten tuollaisen niin ison lankun tohon, okei. Eli näin ja noin, okei. Meillä alkaa ole, meillä alkaa ole hyvin. Meillä on niinku puolet, puolet tehtynä tästä mitä tää haluaa. Entä stencil table, mitä sinä haluat? Stencil table. Näitä on tosi näitä on muuten tosi paljon noita. Se vaatii lanku, okay, lankun, Okei, ja, lankun lankunia, ja pattern, niin näin ja näin. Yes. Ja sitten meillä oli vielä yksi pattern chest. Doesn't consume item. doesn't consume item. Items will be auto detected. Alright. Eli tota, Pattern chest. Se vaatii arkun ja blank pattern. Yes. Tähän menee, tähän menee aivan helposti ja kätevästi ainakin vielä tässä vaiheessa. Näin. Eli tehdään tosta näin. Arkku. Yes. Tosta ja tosta ja näin. Nyt meillä on kaikki mitä tää peli ikinä haluaa tai vaatii meiltä. Me ollaan, meillä on hyvä tilanne. Jes, kerätäänpä muuten tämä, onko meillä inventori, inventorissa vielä tilaa, kerätäänpä tota, Tää revardi me saatiin Party Pickaxe! Super fast pickaxe! No tää on just sitä mistä mä... Yeah! Tää on muuten... Tää on muuten oikeesti... O mä veikkaan, tää ihan hirveän OP... OP pickaxe tai jotain, koska tää on... Tää on uskomattoman nopea. Ja noita kakkuja ei selvästikään kannata tehdä, koska ne tuota, kulutti tätä pikaksia hyvin, hyvin paljon, mutta joo. Me saatiin tosiaan kakkua tästä, että jos tulee nälkä, niin saadaan niitä syötyä. Siis tää on ihan, tää on ihan uskomattoman hyvä työkalu. Mä, mä en tiedä, pystyykö sitä korjaamaan. Jättäkää mulle viesti, pystyykö tätä pikakseen korjaamaan mitenkään, koska mä melkein tuhosin puolet tästä tekemällä muutaman kakun tänne. Ei, vinkkinä, että ei niitä kakkuja ei selvästikään kannata tehdä, mutta tää on aivan, niinku, tää on ihan 5 kautta 5. Tää on niinku, tää on 10 kautta 5 jos voi tälleen sanoa. meillä oli tullut uusi quest, joka on tota... Aina kerätään tästä tota revardi, eikö me kerättiin jo. Master Tinker. Any tool forge. Miten me tehdään tota... Miten me tehdään tool forge? Mitä, mitä se vaatii? Tool forge vaatii... O, joo, nää vaatii jotain sellaisia, mistä mulla ei ole mitään hajua, joten ehkä niitä ei kanta vielä tehdä. Silk Road, silkwormi, tota... Break leaves with a crook to collect silkworms. You can plant them on leaves and they will infest and spread. Ja yeah. Ai niin, tää on tämä, että jos sen silkkimadon laittaa jonnekin tuollaisen niinkö puiden lehtiin joksikin aikaa, niin sitten ne, tekee, sitten ne muuttuu tota valkoiseksi ne blokit, ja sen jälkeen ne tota, silkkimadot, tai sen, sen, sen jälkeen pystyy keräämään silkkiä, jolla voi tehdä sitten jotain. Yes. Tää on, niinku, tää on aivan, siis tää on aivan uskomattoman hyvä työkalu, mutta tää kuluu ja kuluu ja kuluu, kun mä käytän tätä, joten mä yritän tehdä, sen, mä meidän vähän laajemman alueen tänne näin, niin tuota, saadaan vaikka noita puita istutettua muutama kappale aina tonnekin. Joo, hypitään. Näin. Yes. Kokeilas tota, jos me tehdään, miten muuten tehdään, pysyis tekemään torchia? Siis torchia jotenkin muutenko, ilman, että me käytetään hiiltä siihen koska hiiltä ei meinaan ole näkyvissä ainakaan vielä tässä vaiheessa. Vastaus on, että ilmeisesti ei. Tämä chargo, Char argoalista voisi saada. Miten sen saa? Ja sitten tuota saadaan Chargolia. mitä tämä vaatii. Kyllä, kun mä en olisi yhtään. Ö. joo. Oliko että chargoalia saiko tyyliin sulatti puuta tai jotain sellaisessa furnasessa? No, kohta se selvii. Tehdään furnase näin. Sitten tuota... Laitetaan se maahan, tuohon, heitetään tänne puuta ja kokeillaan. Oh, värin päin. Ei, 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 noin. Näin. Kokeillaan sulattaa tuota ja katsotaan, että mitä me saadaan. Mä muistan, että tässä saattaa saada Jargoli, mutta mä en ole varma. Mä oon aika kujalla ihan näissä perus Minecraft-jutuissakin, mutta sehän selviää nyt. Hei, hei, siitä saa Jargoli! Yes! Mä tosiaan haluan soihtua tänne, että täällä jopa näkiskin jotain. No niin, hyvä. Tähän menee hyvin, näin. Täällä näkiskin näkisikin jotain, eikä niin kujaan. Mä en tiedä, spawnaa tänne monstereita tänne paikkaan, mutta en yhtään yllätys vaikka spawnaiskin. Ja tästä on aika hyvä lähteä, hyvä lähteä laajentamaan. Ehkä tota, ihan jos vähän yrittää tehdä siistimään näköisen tästä paikasta. On nyt vähän tällainen, että joku pommi räjähtynyt tai jotain, niin ei ole mikään maailman siistein, mutta kyllä tästä. Tästä tämä etenee. Mä en tiedä, kuinka, kuinka kallis muuten tällainen parti pikaksi olisi mennä itse craftamaan. Mä veikkaan, että tämä ei ole mikään tota, halvin kräftätä itemi kuitenkaan, mutta tämä on erittäin hyvä. Sitä siis on todella hyvä. Tässä säästyy ihan uskomattomasti aikaa tämän kautta. Näin. Oho. Oikein, oikein mahtavaa. Jes, Me ollaan päästy hyvin, hyvin, ollaan päästy aluilleen. Itse asiassa tämän videon voisi alkaa tähän lopettelemaan. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, mitä te olette pitänyt tästä Stone-blogista. Haluatte nähdä lisää tätä, koska tämä vaikuttaa hyvin veikeälle modpackille. Ja kertokaa tosiaan kommentteina, että mun video okei. Okay. Totta jaksaako mun kone pyörittää tätä, koska sekin, sekin, on tärkeä asia, että jos mun kone jaksa pyörittää tätä, niin ei varmaankaan varmaan kannata sitten hirveästi yrittää näillä asetuksilla kuvata, koska pätkimistä ei varmaan kukaan jaksa katsella. Ja tosiaan jos pidettiin, niin tosiaan sitä tykkäystä, jättäkää jotain kommenttia, ja jos sitten mun kanava on vielä tilanneet, niin kannattaa pistää tilaukseen siitä tilaa napista. Joo. Eikö siinä höpötyksiä, höpöttelyjä tälle videolle höpötetty ihan tarpeeksi, joten me nähdään seuraavassa videossa. Kiitokset teille kaikille, että katsoitte. Pidemmätä puhetta, se on Glyffin.